Tulppa ehkä se on. Ei kun ehkä se ei oo suutio, se on tulppa. Niin. Tuolla sulle hyvä. Otahan Pääset pois. Tänne tullu jäähäksi, minnekään on kiire. Rappi on laid back ja siinä on kun Ville ja Viive. Sehän ei jää siinä, ja jatkuu loppuun asti. Katsotaan miten tää show päättyy ehdottomasti. Uskot vaan omana itteenä, terveenä ja kippeenä. Jos en ne dikkaa, niin entä sittenhän? Ketä kiinnostaa, ei yhtä. Viki, vinkunat kun nossa, kun on Hane, Sone, Stepa ja Dima talossa. Ja kaikki kyselee, et mitä meikä leikkii, kun näyttelen äidilleni Westside-merkkiin. Ja eks muijakin juonia hautoo, se varasti mun sydämen, mie varasti sen auton. Ja ajelen sillä 20, totta kai kun se on se gangsta-tyyli. Räppärit koittaa olla terävi niinku ne on. Hieno auto, mitä teet työksä? Okei, heippa!